Harjoitus 25. Postpositiot. Kuuntele. Yhdistä tavarat ja paikat. Hanna, tuletko katsomaan, mille seinälle laitamme tämän taulun? Ai, onko se laivataulu? Joo, on. Minusta se voisi olla tässä kirjahyllyn ja ikkunan välissä. Mutta minusta se olisi hyvä paikka meidän isolle jukkapalmulle. Palmu tarvitsee valoa, sen täytyy olla ikkunan vieressä. Okei. No sopiiko, että palmu on ikkunan ja kirjahyllyn välissä? Okei. Ja se taulu voi sitten tulla kirjahyllyn vasemmalle puolelle. No joo, tehdään niin. Entä tämä matto? Se on liian pieni makuuhuoneeseen. Voiko se tulla tänne olohuoneeseen? No joo, ehkä se voi olla sohvan edessä. Sohva on punainen ja matto on punainen. Se sopii hyvin. Okei. Matto voi olla siis sohvan edessä. Mutta hei, mitä täällä sohvan alla on? Nämähän ovat sinun sandaalit. Miksi ne ovat täällä? No minä ajattelin, että tarvitsen kenkiä, kun menen parvekkeelle. Okei, mutta ne eivät voi olla sohvan alla. Pane ne vaikka tuonne tuolin alle. Siinä parvekkeen oven vieressä on hyvä paikka. Okei, se on hyvä idea. Minulla on tässä vielä tämä lamppu. Se tulee kai kattoon. Joo, mutta nyt minulla ei ole aikaa laittaa sitä. Jos meillä on kynttilät pöydän keskellä, niin onko sitten tarpeeksi valoisaa? Kyllä varmaan. Ei juhlissa tarvitse olla niin supervaloisaa. Okei. Lamppu voi varmaan odottaa tuolla kaapin päällä. Joo, tehdään niin. Hyvä. Valmista tuli.